Tervetuloa Antunmatkaan. Moi moi. Ollaan Mäntsälässä, Saaren kylän kupeessa, Haukan kierrosta kiertämässä. Tää on tämmönen 2008 Keudan eli Keski-Uudenmaan koulutuskuntayhtymän luontoyrittäjälinjan opiskelijoiden opinnäytetyö. Pari-kolme vuotta sitten on viimeksi uusittu näitä opastekylttejä. Tää reissu on semmoinen 5 kilometriä ja pitkä ja menee vähän matkaa ensin tässä tietä pitkin, kunnes sitten päästään tuonne metsikköön. Ei ole aikaisemmin käytykään täällä. Kuvia on nähty joskus ja pitäisi olla ihan hauska paikka. Mutta katsotaan, miltä täällä näyttää. Ainakin sinivuokkoja ja valkovuokkoja oli tuossa aika mukavasti äsken. Tuolla on tuo saaren kartano taustalla. Saaren kartano ja vanha, oliko nyt 110, jos en ihan väärin muista. Jaha. Mikä suuntaan lähdetään? Polkua näyttää menevän kahteen suuntaan, tuonne alas ja ylöspäin. Mennäänkö tuonne alas, kun se on vahvempi polku? Se on isompi polku. Ja pieni merkki siinä. Sinne. Sinne suuntaamme siis. No niin, olihan siinä taas reittimerkintä, että oikea polku valittiin. Valittiin. Tosin eihän täällä nyt kauheasti pysty eksymään, kun kahden tien välissä ja taisi tulee tähän järveäkin vastaan jossain suunnassa, niin pitkälle täällä ei eksy, jos vähänkin yrittää seurata, mutta on se kiva pyrkiä aina seuraamaan sitä oikeaa polkua, mitä on tarkoitettu liikuttavaksi. Onpas hieno suo, oikein pitkos puut tossa ja kaikki on ihan mukavan näköinen. Pieni lampare siinä. Sen verran oli pitkospuut jo pinnalla, että ei ihan jalat kastunut. Mut joo, jatketaan matkaa ja katsotaan mitä taas seuraavaksi nähdään. Noustiin tämmösen kallion päälle tässä. Jatketaan taas matkaa tonne eteenpäin. Ja mielenkiintoinen polku. Polkuhan täällä on kävellä ja hienoa metsää. Ja aurinko paistaa välillä vähän enemmän ja välillä vähän vähemmän. Nyt ollaan sitten alueella, missä on ollut pieni trombi jossain vaiheessa. On aika paljon noita puita kaatuillut tuossa. Kaatuillut ja niitä on siinä katkottu tämän polun edestään. Nyt vähän laskeudutaan täältä kallioalueelta alaspäin ja jatketaan matkaa. Siinä on tikahakkuutyömaa.
Nyt ollaan sitten Ilveskalliolla ja Muinaisrannassa, mikä erottuu tästä tämmönen kivikko. Eli joskus merenranta on ollut näinkin korkealla. En tiedä, ollaanko nyt 100 metrissä vai missä. Mutta hieno tämmönen kivikko ja tähän on tehty nämä portaat ja kulkusillat, mitä pitkin pystytään kävelemään. Nyt lähdetään jatkaa matkaa taas tuonne eteenpäin tätä Ilveskalliota. Kävellään tästä Ilveskallion kautta vielä ja vähän noustaan tuossa ylös kalliolle ja sen jälkeen tullaan Haukkakalliolle. On vähän yli puoliväli, olisiko joku kohta 3 kilometriä, ehkä 2-3 kilometriä kävelty, niin pidetään siinä Haukkakalliolla reunalla jonkunlainen evästauko. Tästä ei suoranaisia näkyvyyksiä ole minnekään, mutta pudotetaan kohta tuosta Ilveskalliolta pian monttuja sinne Haukkakallioon ja katsellaan miltä siellä näyttää. Eikö olekin hieno paikka? Oh. Muutaman kilometrin kävely, että päästään katselemaan moottorit läpi. No. Ei siinä. Muuten hieno paikka. Muuten hieno paikka. Jos ei välitä tuosta äänimaailmasta. Niin... No joo. Mut voitais keitellä tässä semmoset reiskakahvit. Reinon erä tuli. Sittenkin ollut tossa aurinkossa. Tämmönen urbaani paikka tää on. Menis sillä lailla, jos ei toi ääni kuuluisi tuolta taustalta, mut meillä on varmaan kahvi siinä mallissa, että puristellaan se tosta valmiiksi. No ja sitten. Ja muuta kuin kuppia vähän lähemmästi. Kuppia alle. Tosiaan tossa menee toi poikorata moottoritien tällä puolella. Helsinki on siis tuolla ja Lahti tuolla. Moottoritie, oliko nyt E75 on tossa edessä ja tuolla kallion takana, niin toisella puolella, mistä lähdettiin, niin siellä on, onko se nyt 110 vai mikä se on, en muista tarkkaan, vanha nelostie. Eli tää on näiden kahden tien välissä oleva alue. Mietin sitä, että kun tässä on ollut muinainen merenranta, aika lailla varmaan tällä kohtaa, niin miltähän tää maisema silloin on näyttänyt. Toki puuttuu rautatie ja moottoritie sun muu, mutta onko ollut ihmisiä ja koska täällä kalliolla on ekan kerran istunut ihmisiä. Siinä menisi taas lättähattu. No, me ollaan nyt sitten evästelty tässä ja lähdetään tästä Ilveskalliolta eteenpäin. Siellä tulee
Semmoinen, tää pudotetaan tonne vähän semmoisen suon tyyppiseen rinteeseen ja notkoon, josta jatkutaan Hunttijärven rantaa, kierretään semmoinen lenkki siellä Hunttijärven rannalla ja kierretään samalla semmoinen kaatuva kallio, mutta katsellaan sitä, mitä tulee vastaan. Nyt pudotettiin tuolta Ilveskalliolta alas ja kävelään tämmöstä ilmeisesti vanhaa metsätraktoriuraa. Uraa pitkin tonne tosiaan Hunttijärven rantaan. Ollaankin sitten semmoisen Mökkijärven rannalla. Täällä kaatuvan kallion puolella nyt ei mökkejä ole, mutta tuolla toisella puolella niitä on aika tiuhaa. Ja tää maastokin muuttui vähän enemmän tämmöistä perusmettäksi. Muuten luontotyyppi muuttui aika lailla selkeä, kun pudotettiin Ilveskalliolta alas. Tuossa nyt sitten on kaatuvaa kalliota, niin lienee siitä saanut kallio sitten nimensäkin. Siinä olikin tuo uimaranta ja nyt on toi kaatuva kallio jää vähän niinku tuohon sivustalle ja aletaan palaamaan sitten tästä urheilukentän kautta niin takaisin tuonne lähtöpaikalle. Tullaan tästä tämän urheilukentän kautta niin tuohon kotarakennelmille. En tuossa heti muistanutkaan, mutta tuo kotahan oli oppilaitoksen käytös lukittuna ja siellä on vessa lukittuna. Mutta tuossa nuotiopaikalla, niin siinähän saa tulet pitää silloin, jos ei ole maastopalovaroitusta. Silloin saa, mutta sinnekin mielellään omat puut mukaan, niin homma hoituu. Pitkä matkahan tuosta ei ole puita kantaa tullessaan. Mutta tässä on tämmöinen nurmikentura. Tää viimeinen semmonen 700 metriä onkin ihan kuntapolkua ja sitten mennään tuota tienpätkää takaisin tuohon parkkipaikalle. Semmonen oli Haukan kierros Mäntsälässä. Mitäs tykkäsit? Oli hieno. Kyllä. Kannatti lähteä. Joo. Useampi kallio oli matkassa siinä. Ensimmäinen oli Vähäjärven kallio ja siinä oli semmonen pien suolampikin, minkä rannassa käytiin. Siitä sit noustiin Ilveskalliolle. Sieltäkin oli vähän jo näkymää, mutta vasta varsinaisesti siinä, mikä se seuraava oli? Haukkakallio. Haukkakalliolla istuskeltiin eväitä syömässä ja katseltiin junaliikennettä ja motoriliikennettä. Ei ehkä niin luonnonrauhaa muuten kuin maisemien puolesta osittain. Sitten sieltä pudotettiin sieltä Haukkakalliolta alas ja lähdettiin se järven rantaa menemään. Ja siellä tuli tää Kaatuva kallio. Semmoinen reitti, mutta oli oikein mukava reitti, että jos kannattaa, tai on täällä päin liikkumassa, niin kannattaa ehdottomasti pyörähtyä. Meillä meni 3,5 tuntia tuossa kuvailla ja syödä ja rauhassa kävellä, niin nopeamminkin voi mennä, jos haluaa, mutta aikaa kannattaa varata ja tähän aikaan vuodesta vielä niin keväällä vähän pitävämmät kengät kuin tämmöiset meidän paljasjalkakengät, mitkä kastuu jo heti kesällä varmaan ihan. Mutta ei siinä. Me lähdetään eilen kotiin päin ja noin poispäin. Ei muuta kuin kiitoksia, kun jaksoit katsella ja seuraava kertaa. Moi moi! Moi moi!